Okei, eli uudestaan vielä kerran. Ja joo, mä oon nyt päässyt jo tänne ylemmässä tässä finaaliosassa, mutta tässä on siis nyt edelleen Jokerilla ja Harley Quinnilla, ja tavoitteena on päästä Gothamin kellotornin huipulle, ja joo. Ja siitä. Yes. Nuija kohta. Muuten se tiedoksi, että näitä nuijakohtia tuli tuolla aiemmin, mutta video katkesi. Eli valitettavasti te ette nähnyt sitä ensimmäistä, mutta sorry, asialla ei voi enää mitään. Anteeksi, oikeasti.